Luonnon rauhaa ja arjen mukavuutta Halssinnokan tiellä. Etsitkö kotia tai vapaa-ajan asuntoa tai niiden yhdistelmää, jossa merellinen luonto alkaa heti kotiovelta, mutta arjen palvelut ovat silti mukavasti lähellä? Halssinnokan tie 38 tarjoaa ainutlaatuisen yhdistelmän rauhaa, historiaa ja upeita ulkoilumahdollisuuksia Porin Halssissa. Tervetuloa! Koko asunto on remontoitu vuonna 2019 yläkerran kylpyhuonetta lukuun ottamatta. Tämä avokeittiö avautuu ensimmäisenä asuntoon sisään tullessa. Avokeittiöstä pääsy olohuoneeseen. Lämmityksenä sähköpatterien lisäksi ilmalämpöpumppu sekä vuonna 2023 muurattu varaava takka. Alakerran maanläheisessä pikkuvessassa löytyy myös ikkunajoki merimaisemalla. Asunnon jokaisesta ikkunasta näkyy vesistö. Yläkerrassa on 2 makuuhuonetta, pienempi makuuhuone tässä. Siellä on avovaatekaapisto. Asunnon kylpyhuoneessa sinne mahtuu pieni pesukone ja siellä löytyy myös siirrettävä söpö istuma-amme. Toinen makuuhuone tarjoaa Halssin parhaimman näkymän.
Asuntoon kuuluu pieni piha sekä alhaalla olevat kellarivarastot ja erillisessä varastorakennuksessa 3 isoa varastoa. Kaikki ovat kaksitasoisia varastoja. Viimeinen varastoista on ihan vesistön vieressä. Täällä pystyy siivoamaan varastosta vaikka pienen kesätoimistohuoneen itselleen parhaimmalla näkymällä. Yhteisiin tiloihin kuuluu myös siellä meillä keinuja, ruokailuryhmät ja pieni oleskelutila. Halssin rantaa pitkin kun kävelee, siellä on meillä löytyy venepaikkoja. Rannoilla on kanootilla ja kajakillakin kulkijoita nähty. Upeat ulkoilumaastot sekä maailmanluokan luontoelämykset kotiovelta metsään ja merenrantaan. Halssinniemen idylliset rantamaisemat ja ympäröivät rannikkometsät tarjoaa täydelliset puitteet rentouttavalle kävelyretkille, marjastukselle ja sienestykselle. Tässä yhteinen sauna. Iso tyylikäs, mukava sauna. Saunottaa Halssin asukkaita 3 päivänä viikossa. Talvisin myös uimalaiturin kautta on talvisin avantomahdollisuus. Eli ympärivuotiset uijat pääsee nauttimaan omasta avannosta myös ympäri vuoden. Halssi on lintupongarin ja luontoliikkujan paratiisi. Alue on tunnetusti lintuharrastajien suosiossa.
Lyhyen matkan päässä sijaitsee myös Breivikin lahti ja Lietteiden reitti, missä on lisää upeita luontotorneja. Siellä myös Selkämeren kansallispuisto avautuu. Yyterin Santajonot ja Reposaari on myös lähietäisyydellä. Siellä Suomen kaunein hiekkaranta Yyteri sekä historiallinen ja tunnelmallinen Reposaari. Sekin on 15 kilometrin päässä. Kaikki arjen palvelut on kätevästi Pihlavassa. Täällä asuessa et joudu tinkimään arjen sujuvuudesta. Löytyy K-supermarket Dyyni sekä apteekki. Alueen lapsiperheitä palvelee Pihlavan alakoulu sekä lähialueen päiväkodit, johon on turvallinen suora matka. Keskustaan on noin 15 kilometrin matka. Matka taittuu helposti julkisilla tai autolla. Tämä suoja-asunnon suojaisa sijainti ja merellinen ympäristö tekee tästä kohteesta unelman niin luonnon rauhaa rakastavalle pariskunnalle kuin tilaa ja turvallista kasvuympäristöä etsivälle perheelle. Ota yhteyttä.